niin, tervetuloa vaan. Aloitellaan tässä. Yleensä nyt ei ole niin hirveästi kuin onkin varauduttu, mutta tervetuloa siitä huolimatta kaikki Helsingin vapaaehtelijoiden lapset ja uskonnon vapaus tilaisuuteen. Ja tässä on monta ajankohtaista aihetta. Yksi varmaan eniten keskustelua herättänyt on tässä kevään mittaan Suvivirsi-keskustelu, josta olemme kuulleet enemmän kuin tarpeeksi. Mutta mennään siihen uskonnonharjoitukseen kouluissa sitten tuossa ihan loppupuolella, mutta näin ensimmäisenä alustuksen ympärileikkauksien uskonnonvapausongelmista pitää Tiina. Nyt mä en muista, oliko se Vilpola vai Vilponen? Vilponen Sexposta. Ole hyvä. Oikein hyvää iltaa omasta puolestani. Tiina Vilponen olen ja Sexpo-säätiössä toimin viestintävastaavana. Ja taustaa sen verran, että olen koulutukseltani teologia, siihen päälle opiskellut seksuaaliterapeutiksi. Teologia tuo tähän aiheeseen varmasti semmoista kaikupohjaa, koska aihe kytkeytyy vahvasti erityisesti Suomessa uskontoon. Mutta on koulutettu tämmöiseen historiallisesti kriittiseen koulukuntaan, eli tekstien analysointiin ja tulkitsemiseen, joten se myös toimii hyvin tämän aiheen parissa, ja olen itse ainakin saanut siitä paljon apua. Tosiaan tapaus poikien rituaalinen ympärileikkaus tarvinnee varmaan heti aluksi tarttua tuohon sanaan ympärileikkaus, koska se on kiertoilmaisu. Tämmöisellä kiertoilmaisulla usein pyritään sitten välttelemään vaikeista aiheista puhumista ja muutenkin vähän varoa sitten jälkipuinteja tai keskusteluja, joita siitä voisi seurata. Eli silpominen on se sana, jota Sexpossa käytämme ei-lääketieteellisistä ympärileikkauksista, koskee ne sitten tyttöjä, poikia tai intersukupuolisia lapsia. Ja ehkä vielä sanavalinnoissa sen verran, että toki käytän joskus selvyyden vuoksi, että kaikki asianomaiset tietää, mistä puhutaan, niin sana ympärileikkaus, mutta tosiaan näen ja näemme Sexpossa, että silpominen se on oikea termi. Sanat myös kertoo meidän arvoista ja meidän tiedoista, ja sen takia minusta on hyvä tuoda esille. Ensimmäisenä, kun sitten sotkeutuu aiheeseen, meillä on ollut Sexpos 3-vuotinen ehjähanke, poikien ei-lääketieteellisen ympärileikkauksen ehkäisy- ja valistusprojekti. Niin aika usein silmille ennemmin tai myöhemmin iskeytyy tällainen, eli natsikortti. Mä haluan alleviivata sitä, että lastensuojelu ei ole antisemitismiä. Ja ehkä lyhyesti painotan sitä, että kyse on ennen kaikkea etiikasta, ihmisoikeuksista ja lasten hyvinvoinnista, ei uskonnon vastustamisesta, ei uskontovihasta. Ja mä ajattelen näin, että minkään muukaan selityksen varjolla en hyväksyisi lasten silpomista, olkoon peruste sitten mikä hyvänsä. Tässä tapauksessa pääsääntöisesti se on uskonto. Ja mä oon, nyt kun keskustelua on sitten 3 vuotta hyvinkin tiiviisti seurannut ja siihen osallistunut, niin varsin kyllästynyt semmoiseen älylliseen epärehellisyyteen, älylliseen laiskuuteen. Puhutaan paljon uskonnon syvistä juurista, kun puhutaan lasten pahoinpitelystä ja lasten kokemasta väkivallasta. Ja se on musta anteeksi antamatonta. Eli sanoista jälleen nousee suuria asioita. Eli miten niistä puhutaan, niistä asioista ja keistä puhutaan. Puhutaan ihmisistä, tuntevista, kokevista ihmisistä. Ja sitäkin painotan, että kyse ei ole mielipiteistä. Pian mennään sopimuksiin, lakeihin, asetuksiin. Niin kyse on kyllä eettisestä velvollisuudesta, ei tosiaan mielipideasiasta. Meillä on olemassa sitovia asiakirjoja. Lasten uskonnonvapaudesta, vanhempien uskonnonvapaudesta sen verran, että mä koen, että vanhempien uskonnonvapaus, niin kuin varmasti moni muukin, ja jälleen tullaan asia, joka ei ole mielipidekysymys, niin vanhempien uskonnonvapaus ei oikeuta esimerkiksi pahoinpitelyyn. Se ei tarkoita sitä, että se on avoin luvananto mihin hyvänsä. Nyt on ollut tässä parina viime päivänä taloustutkimuksen uuden kyselyn myötä, jonka Lastensuojelun keskusliitto teetti, niin keskustelua siitä, että miten suhtaudutaan kuritusväkivaltaan. Sehän on kielletty ja aika hyvin tällä hetkellä jo tunnistetaan ja tunnustetaan. Että esimerkiksi luunapit, tukistaminen on väkivaltaa ja niin ei saisi tapahtua.
Ja sitten kun tullaan ympärileikkaukseen, tullaan rituaalisilpomisiin ja mietitään sitä, että siinä poistetaan tervettä, tuntevaa kudosta ilman lääketieteellistä syytä, ilman asianomaisen lupaa, niin eikö me silloin voida puhua väkivallasta? Luunappi, tukistaminen, terveen, tuntevan kudoksen poistaminen ilman asianomaisen lupaa, alaikäiseltä, ilman lääketieteellistä syytä. Se, mikä minua henkilökohtaisesti kiinnostaa ja mihin on vähän vähemmän menty viime aikoina, toivon, että tulevaisuudessa enemmän, on eri uskontokuntien sisällä oleva vaihtelu. Esimerkiksi juutalaisuuden piirissä, sitä tunnen paremmin, niin tiedän, että siellä on ryhmittymiä, jotka toiset vastustaa, toiset kannattaa poikien rituaalisilpomista. Ja kun nämä ihmiset saisi, jos se nyt saman pöydän ääreen, niin ainakin samaan huoneeseen, mä olisin kiinnostunut siitä keskustelusta, mitä syntyy. Koska samat uskonnolliset perinteet pitkälti on osa näitä yhteisöjä, mutta sitten heillä on niitä eroavaisuuksia, jotka on aika ratkaisevia. Ja he kuitenkin sanovat kaikki olevansa juutalaisia. Eli mikä kuka lopulta tekee juutalaiseksi? Se on musta kiinnostava kysymys. Ja tästä toivoisin Suomessa enemmän sitten keskustelua. Hei, kun puhutaan ympärileikkauksista, niin pitää aina puhua siitä esinahasta myös. Siitä on ihan hirveän vähän Suomessa tietoa. Oikeasti mä luin tämmöisen hyvin tuoreen lääketieteen alan kirjan, urologian alan kirjan, ja se oli paksu, siis semmoinen useita satoja sivuja, ja siinä pari kertaa mainittiin esinahka. Siinä ei mainittu sen tarkoituksesta, ylipäänsä siitä, että miksi se on ja mitä sillä voi tehdä ja miksi se on hyvä. Joten Työmaata riittää esimerkiksi lääkärien parissa runsaasti, ja sen takia mä aina koen tehtäväkseni sitten vähän olla kertomassa esinahan ihanuuksista ja ylipäänsä siitä, mitä kaikkea se on, ja kun se poistetaan, niin mitä silloin poistetaan. Esinahka mulla lukee tuolla dialla, voin vähän lukea ääneen, jos sinne ei näe tai se on selän takana, niin pehmeä joustava kaksikerroksinen kudos, eli se ei ole pelkästään ihoa, vaan se on pehmeä joustava kaksikerroksinen kudos, joka koostuu ihosta, limakalvosta, erikoistuneista hermoista, verisuonista ja lihassäikeistä. Se on aikamoinen kimppu asioita. Sillä on suojaavia, seksuaalisia, nautinnollisia, aistimuksellisia, mekaanisia ja immunologisia tehtäviä. Eli siitä on moneksi. Ja kun sen poistaa, jos sen poistaa, niin siitä seuraa pitkä lista asioita, jotka voi aiheuttaa, toiset ovat aiheutuu. Listasin joitakin kipua. Eli kun käytetään lasta ympärileikatessa, käytetään jonkinlaista anestesiaa, usein se on täysin riittämätön. Jos se on riittävä, se on yleisanestesia, silloin se on äärimmäisen vaarallista. Eli mikään vaihtoehto ei ole hyvä. Monesti käytetään sitä kamalinta vaihtoehtoa, eli ei ollenkaan puudutusta. Voi seurata verenvuotoa, pienetkin määrät riittävät tappamaan lapsen. Shokki. Shokkitila aiheutuu usein siitä suuresta määrästä kipua tai veren menetyksestä. Trauma. Trauma on, jota itse lähestyn seksuaaliterapeuttina, en mene siihen tässä enempää, mutta se on ihan olemassa oleva ilmiö ympärileikkaus asian ympärillä. Nukutuskomplikaatioita, tulehduksia, ne on aika tyypillisiä. Virtsaputken vaurioita, terskan tai koko peniksen menetyksiä, eli sitten lähtee enemmän kuin oli tarkoitus. Vaikutuksia univalverytmiin, eli lapsen ensimmäiset tunnit, päivät ja pari aikaa viikkoon, ne saattaa mennä aivan sekaisin siitä kivusta ja siitä kokemuksesta. Vauvan ja äidin väliseen suhteeseen on muun muassa imetykset loppuneet ja äidin ja vauvan suhde on häirintynyt. Epämuodostumia penikseen. Olen nähnyt hurjan määrän tutkimuskirjallisuudessa noita epämuodostumia. Ne on sitten korjausleikkauksia vaativia. Muutenkin korjausleikkauksia voidaan joutua tekemään. Viertäviä arpia, jotka vaikuttavat esimerkiksi erektioon ja muutenkin arkiseen toimintaan. Tuntoherkkyyden vähenemistä ja katoamista erityisesti terskassa, kivuliaita erektioita, seksuaalista haluttomuutta, itsetunto-ongelmia, näihin törmään paljon miesten parissa, häpeää, katkeruutta, vihaa, läheisyyden välttelyä, stressioireyhtymän ja kuoleman. Eli lista on aika hurja. Kyse ei ole pienestä toimenpiteestä. Mä kuulen toistuvasti, se on pieni toimenpide. Ei ole. Se ei ole pieni toimenpide ja leikkaus on aina riski.
Ja kun meillä on enemmän tietoa siitä, mitä esinahka on, mitä kaikkea hyvää se pitää sisällään tai pitää itsessään, ja mitä riskejä on, kun sitä lähdetään poistamaan, ja mitä siitä voi seurata ja seuraukset poistetaan, niin mä ajattelen, että silloin ollaan mitä mä sanoisin, varmemmilla vesillä, kun esimerkiksi lääkärit lähtee tekemään ahtaan esinahan takia ympärileikkauspäätöksiä, niin se kynnys nousee korkeammaksi, sitä arvostetaan enemmän ja halutaan myös suojella. Mun ottaa miehet paljon yhteyttä Suomesta ja ulkomailta. Miehet, joilta on poistettu esinahka tai joilta lääkäri on ehdottanut poistettavaksi. Ja siellä on paljon surua siitä, mitä on menetetty. Ja sitten siellä on myös surua siitä, että ei itse saatu päättää omasta kehosta. Ne on hyvin olennaisia asioita ihmisen elämässä ymmärrettävästi. Myös yhteydenottoja lääkäreiltä, jotka ovat epätietoisia asiasta. Ja se onkin hyvin kiintoisaa, koska meiltä on käynyt henkilö, yksi työntekijä, puhumassa aiheesta lääkärille ja oli täysin tietämättömiä siitä, että ahdasta esinahkaa voi hoitaa jotenkin muutenkin. Että oikeasti se, itse asiassa ympärileikkaus ei olekaan mikään ratkaisu siihen ahtaaseen esinahkaan, vaan että on olemassa hormonipitoisia voiteita, jumppaohjeita, aika tekee paljon, itsetyydytys, erektiot. Eli on valtava määrä asioita, mitä voi tehdä. Ja se on ollut mun mielestä sekä hälyttävää se tiedon vähyys, mutta sitten myös hyvä, että siitä tietää, niin siihen voi vaikuttaa. On toki hyvin valveutuneita lääkäreitä ja asiantuntevia sitten opastajia. No, miksi se kuuluisi muille, siis se esinahka? Eli paljon perustellaan ympärileikkauksia, rituaalisilpomisen uskonnolla, kulttuurilla ja perinteellä. Ne on semmoisia syitä, minkä taakse usein halutaan myös piiloutua. Sieltä on niin sanotusti lainausmerkeissä helppo huudella. Ja joskus mä jopa ihmettelen sitä, että miksi se menee niin helposti läpi. Koska en mä usko, että jos nyt uskonnon pystyy perustamaan. Jos perustettaisiin uskonto, jos sanottaisiin, että siihen saa liittyä lapset, vanhempien lapset, jotka lapset sitten skalpeerataan, niin tuskin. Tuskin enää nykyään sallittaisiin perustettavan sellaista uskontoa, jossa harjoitettaisiin väkivaltaa, joka kohdistuisi siis alaikäisiin lapsiin. Tämä on ollut minusta vastuunpakoilua paljon, syyt ja selitykset. Ja lääketieteelliset syytkin nykyään, niihin vedotaan mieluusti, mutta nykyään yhä vähenemässä määrin tarvitsee tehdä lääketieteellisiin syyn. 2000 keskimäärin Suomessa tehdään lääketieteellisin syyn, noin 300 olisi tarpeellista. Jos otetaan vähän vertausluku, Yhdysvalloissa noin 1,2 miljoonaa poikalasta ympärileikataan vuosittain, maailmassa noin 15 miljoonaa. Ja se on business. Mä aina sanon, kun joku tutkii asiaa, että kato kuka rahoitti tutkimuksen ja kato keihin viitataan, ihan perussettiä siis. Eli kun puhutaan lääketieteellisistä syistä, niin kentällä on toki tietämys niistä tutkijoista, jotka ovat vahvasti sidoksissa lääkebisnekseen. Esinahkoja siis myydään. Sen lisäksi se on bisnestä ympärileikata. Se on kallista sairaaloissa Amerikoissa, niin niitä myös myydään, netistä voi ostaa. Ei ehkä ihan kuka vaankin ei ole keskisuomalainen, mutta kyllä niitä sieltä voi ostaa. Se on $200 per esinahka. Lääketeollisuus, kosmetiikkateollisuus käyttää niitä. Miettikääpä vuosittain 1,2 miljoonaa pelkästään Yhdysvalloista. Siitä kuulee isot rahat joku käärii. Eli se on myös julma maailma, sen lisäksi että se on bisnesmaailma. Sen takia pitää olla tosi tarkkana, kun esimerkiksi Yhdysvaltain tämmöinen AAP, lastensuojelu, monet järjestöt ovat onneksi reagoineet siihen. American Academy of Pediatrics julkaisi tämmöisen ympärileikkausta myötäilevän sen hyvyyttä, kuin ohimennen korostaen olevan tutkimuksen, niin on hyvä ottaa huomioon, että he nettoavat tästä valtavasti rahaa. Tuossa on listattuna sitten lakeja, sopimuksia, kantoja. Lapsen oikeuksien sopimus, perustuslaki, rikoslaki, lastensuojelulaki. Lasten oikeuksien sopimuksessa puhutaan ajatuksen oman tunnon uskonnonvapaudesta, jotka kuuluvat myös lapselle. Ja lasta tulee suojata hänen terveyttä mahdollisesti vahingoittavilta perinteisiltä tavoilta. Nämä on sanottu jo siellä ihan suoraan. Perustuslaki
siellä kaivoin yhdenvertaisuuspykälästä suoraan, että lapsia on kohdeltava tasa-arvoisesti yksilöinä, missä on silloin tyttöjen ja poikien tasa-arvoinen kohtelu, kun pojat ovat lainsuojattomia, tyttöjen kohdalla puhutaan systemaattisesti silpomisesta, mitä se siis onkin. Rikoslaista sen verran, että se täyttää törkeän pahoinpitelyn kriteerit. Siellä puhutaan, se mikä erottaa pahoinpitelyn, törkeän pahoinpitelyn, on tämmöinen muun muassa teräase. Ja kaikki me ymmärrämme, että ympärileikkausta tehtäessä pojalle, niin siinä käytetään teräasetta. Sitten on lastensuojelulaki, siinä puhutaan lapsen edusta. Biolääketieteen sopimusta on yritetty rummuttaa viime aikoina, eli ei saa poistaa ilman asianomaisen lupaa tervettä kudosta. Ja se on hyvin selkeä, mutta jos halutaan olla ymmärtämättä, niin siitäkin saadaan sotku aikaiseksi. Olen niitäkin oikeussaleissa niitä keskusteluja kuunnellut. Lukuiset lastensuojelun ihmisoikeusjärjestöt on viime aikoina lähtenyt ottanut kantaa, kun yksi lähtee, siitä tulee se efekti. Eli ilmiö tapahtuu, kun yksi lähtee, niin muutkin lähtevät. Se on rohkaistumista ja totta kai toivottavaa, että yhä enenevissä määrin. Pohjoismainen seksologijärjestö, Suomen lääkäriliitto, pitkällinen kanta, valtaosa kansalaisista. Taloustutkimus teetti 2008, silloin 80% kansalaisista vastusti ja osa, aika iso osa oli epätietoisia. Nyt jos tehtäisiin, voisin kuvitella, että olisi vielä suurempi määrä vastustavia. Ja sitten kirkkokunnat, tämä on itse asiassa aika mielenkiintoinen, mä olen vahingossa kuullut muutaman kannan yhdessä oikeudenkäynnissä, joka liittyy tähän poikien ympärileikkaukseen, niin oli katolisen kirkon lausunto Suomesta ja siinä oli hyvin pontevasti, että emme tämmöiseen kannusta, emmekä tue tämmöistä toimintaa. Ortodoksinen kirkko Suomessa on haastatellut ortodoksi-isiä ja heillä on sellainen ihmisen eheyttä kokonaisuutta suojeleva näkemys. Mutta mitä tekee Suomen Evolut-kirkko? On pysynyt hipihiljaa. Tiedän, että heillä on historiasta kannanotto, joka on tämmöinen ympärileikkausmyönteinen, ei nähdä sen haittoja, ehkä silloin ei nähty yleisemminkään. Mutta nyt odotan kovasti, minulla on tovereita Evolut-kirkon palkkalistoilla, joten aion kyllä heitä tästä asiasta toistuvasti muistuttaa. Valtaosa kansasta muistutan siis on vastaan, joten Evolut-kirkko, jos haluaa edustaa myös tätä valtaosaa kansasta, niin mielestäni heidänkin tulisi reagoida. Pian olen lopussa. Tässä vielä muutamia ajatuksia siitä, missä ongelma piilee, mistä kenkä puristaa. Eli koska on olemassa perusteltuja syitä, on olemassa lakeja, sopimuksia, on olemassa julkilausumia, joiden perusteella on aivan selvää, että ei-lääketieteen ympärileikkaus loukkaa lapsen oikeuksia ja hänen koskemattomuuttaan. Niin missä se on se, mikä estää toteamista tätä siellä Arkadianmäellä asti vakuuttavasti ja vahvasti? Mitä korkeammalle oikeusasteissa mennään, sitä enemmän epätietoisuutta esiintyy. Käräjäoikeus antaa tuomioita, hovioikeus kumoaa ne ja korkeimmassa oikeudessa nostetaan kädet pystyyn. Tämä on ollut viime aikoina se, että asiat on edennyt. Hienotunteisuutta on kovasti. Tiedon puutteista on varmasti kyse ja sitten kuulen myös, että mutta sehän olisi poliittinen itsemurha keskustelua. Niin voihan sitä punnita, että keitä haluaa edustaa ja miten haluaa arvonsa tuoda esille. Heikki Sarjola Lastensuojelun keskusliitosta, joka on pitkän linjan. Hän on oikein asiamies tässä ja hyvin, hyvin selkeä sanoissaan on ehdottanut seminaarille otsikkoa, kuuluvatko ihmisoikeudet todella myös pojille. Korkein oikeus, sosiaali- ja terveysministeriö ja oikeusministeriö voisivat yhdessä tällaisen järjestää. Vähän irvileukailekin tässä, koska nämä kaikki kyseiset kolme tahoa ovat olleet hyvin epätietoisia tai jopa sosiaali- ja terveysministeriön etene neuvottelukuntaan ollut epätietoinen, miten tähän nyt pitäisi suhtautua. Tästä eteenpäin, mitä tehdään, mitä tapahtuu? Suomen on perustettu 19.3. Genital Autonomy Finland. Täällä on myös hallituksen jäseniä paikalla. Se on perustaja jäsen, kerron sitä mielelläni lisää. Se tulee ajaa tyttöjen, poikien ja intersukupuolisten asiaan. Pitäkää silmällä Euroopan neuvoston parlamentaarista yleiskokousta. Siellä on lausuttu asiasta kielteisesti äänestyksen jälkeen ja kiivaiden keskustelujen. Sen jälkeen siitä tuli valitus ja hirveä soppa. Ja sitten siitä keskusteltiin uudelleen. Nyt siitä ei ole sitten vielä oikein lausuttu taas mitään. Mutta ei ole kyllä kielletty edellistä kantaa. Pohjoismaiset lapsiasiavaltuutetut
viime syksynä antoivat hyvin pontevan kannan, sanoivat vaikuttavaa päättäjiin, mekin vaikutamme päättäjiin, eli yleisesti kaikille kehotus. Ottakaa kantaa, kirjoittakaa mielipiteitä, asiasta on tekeillä opinnäytteitä, tutkimustyötä. Eihän sivulla on paljon kerättyä tietoa ja ylipäänsä on olemassa paljon aiheista tutkimusta. Kansainvälinen yhteistyö. Pohjoismaat tekevät aktiivisesti yhteistyötä myös sitten Amerikkojen, Saksan, Israelin, Englannin välillä. Tiedän, että on paljon yhteistyötä ja mekin teemme. Riskien, haittojen ja eettisten ongelmien tunnistaminen ja tunnustaminen on tosi tärkeää. Varsinkin, että ne miehet tulevat kuulluksi, jotka on joutunut kokemaan, joilla on tällä hetkellä haittaa. Ei toki kaikilla, kaikki eivät sitä koe niin, mutta monilla on sitten seurauksia, kielteisiä seurauksia, niin että heidät otetaan todesta. Heidät kuullaan ja heidät nähdään, koska he on joutunut käymään lääkärissä ja lääkäri on todennut, että sehän vapala nahkaa. Tällä miehellä on vaikeita erektio-ongelmia monilla, jotka ovat tulleet juttu sille niin netin kautta paikan päällä puhelimitse. Eli että ottaa todesta sen, mitä ihmisellä on tapahtunut. Tunteisiin vetoaminen. Tiedän, että kuvat, joissa näytetään ympärileikkaustapahtumia, videot, ei ne voi olla vetoamatta tunteisiin. Siinä se on hurjaa katsottavaa ja se on kidutusta edes katsoa semmoista videota, saati sitten, että miettii, mitä se lapsi sillä hetkellä kokee. Näillä sanoilla kiitos. Kiitoksia. Itse asiassa voisin tässä vaiheessa esitellä muutkin alusta ja lähettiin tuossa miettikölle, niin napsaan sen jäi tuossa välistä. Ja meillä on täällä minusta oikea väli Esa Ylikoski, Helsingin vapaaehtoinen varapuheenjohtaja. Lilja Tamminen vihreistä. Sitten vasemmalla puolella niin Sonja Pekkonen SDP:stä ja Sarita Vihensaro Vihensalo-Areen Helsingin vapaaehtoisesta. Minä olen Kimmo Lainen, Helsingin vapaaehtoinen puheenjohtaja. Nyt tässä vaiheessa onko paneelisteilla kysymyksiä tästä ympärileikkausasiasta tai ajatuksia, mitä tämä herättää teissä? Työyhteistyöstä. Eli siis totta kai jonkun verran on lukenut asiasta, mutta tässä tuli todella uutta tietoa kuitenkin. Ja ajattelen, että keskimäärin kannan saaneen ei tiedä niin läheskään kaikkea, mitä tässä tapahtuu ihan oikeasti. Ja sitten se, että tämä on tyhmästi, että mitä tämä tässä on tällaista. Mä olen jotenkin enemmän mieltänyt tämän enemmän tämmöiseksi uskonnolliseksi jutuksi. Niin se, että niin, mutta se on myös ihan tämmöinen bisnes. Mun mielestä on jännittävää. Ja toki se sitten miettii, että niin kuin... Siis tavallaan itse voi kuvitella, että tämä lapsi joutuisi kokemaan semmoista kipua sen niin kuin vapaaehtoisesti. Tuli ihan kylmät päälle, kun tämä on oli kyllä aika huikea. Mä oon itse jonkin verran perehtynyt tähän aiheeseen, mutta silti tässä esityksessä tuli tosi paljon uutta. Et mä oon muun muassa jättänyt SDP-puoluekokoukselle aloitteen tästä aiheesta ja puoluehallitus valitettavasti ei ole yhtynyt aloitteeseen, eli näyttää siltä, että se ei mene SDP-puoluekokouksessa läpi, mutta tässä tuli kyllä hyvä argumentaatiopohjaa, mitä voin käyttää siellä puoluekokouksessa, kun sen aloitteen puolesta taistelen. Että oli tosi hyvä esitys, oli paljon uutta kyllä mullekin, varsinkin nuo terveyshaitat ja näin. Niin, koska usein se on se, juuri se asenne, että eihän se nyt ole niin vakava juttu ja eihän se nyt poikia haittaa näin, mutta oikeasti nämä kertomukset siitä, että aikuisillakin miehillä edelleen niin on elämässä paljon surua ja pahoja muistoja, niin se oli kyllä aika huikea kuvaus. Vissiin toimii. Aihe on mulle ennestään hyvinkin tuttu ylipäätään liittyen uskonnon vapauteen ja etenkin lasten oikeuteen uskonnon vapauteen ja tavallaan uskontapaineista vapaaseen kasvuympäristöön. Mutta tavallaan, kun tässä todettiin jo, että tässä tuli monelle uusiakin asioita esiin, niin ehkä tässä olisi meillä tämmöinen paikka tämmöiselle vaikkapa kansalaisjärjestöjen järjestämälle vähän laajemmalle tiedotuskampanjalle, jossa oikeasti
listattaisiin näitä oleellisia seikkoja niin, että yleisö laajemminkin ymmärtäisi, mistä on kyse, kun väitellään ympärillä. Joo, kiitos hyvästä avustuksesta. Vapaa-ajattelijoiden liitto on tukemassa tätä kampanjaa siirtymisen opettamiseksi kyllä. Ja kysyisin nyt vielä tarkennusta tähän. Sanoitko, että näitä leikattuja esinahkoja käytetään kosmetiikkateollisuuden raaka-aineena, niin kerropa siitä vähän lisää, jos kuulin oikein. Se on ihan totta kyllä. Eli esimerkiksi Amerikassa on noussut kohua siitä, että nyt en ole muista kyseisen naisen nimeä, joka siis on käyttänyt ihan julkisesti kertonut, että tässä kyseisessä voiteessa on käytetty esinahkaa raaka-aineena. Silmäympärysvoiteet on ne tyypillisimmät silmäympärysvoiteeseen, koska se on hyvin, hyvin erikoistunutta kudosta. Se on oikeasti tosi hienoa kyllä. Ja kyllä sitä käytetään, se on toki saatavilla olevaa, koska sitä niin paljon leikellään siellä Amerikoissa, mutta myös sen takia, että se on niin hienoa kudosta, niin sitä sitten hyödynnetään silmäympärysvoiteet. En enää osta niitä, koska en voi olla varmaa, onko niissä sitä aiheena. Mutta näin on siis, se on ihan. Joo, kiitoksia. Ja seuraavalla.